Oh yeah. Check it out. Hi. Support by someone. Kolme. Ainakin kolme tyyppiä lämpä sinne. Mistä sä ääni kuuluu? Häh? Tuossa.
Wow. Vähän säikähti. Mä tosta pääsen. Ja toi on. Onks toi tyyppi? Eihän se nyt voi olla mikään kalastaja. Paljastin itteni.
oliko se joku sittenkin? Joku siellä nyt on, ainakin. Jaahas. Yes! Tulihan se sieltä. Tätä on odotettu. Good coffee.